Morjes, me ollaan kokoomuksen tulevaisuusfestivaali. Täältä löytyy pahvi Jyrki. Mutta sitten Jyrkille löytyy viehättäviä naisia. Moi, kuka sä oot? Moi, mä oon Marjaana. Missä Marjaana sä oot? Mä oon Mäntsälässä. Mäntsälässä? Onko sä ehdolla siellä? Olen ehdolla siellä, joo. Ja me ollaan oltu samassa koulutuksessa, me tiedetään miten tämä homma hoidetaan. Niin hoidetaan, mutta näitä salaisuuksia ei saa paljastaa, kun muuten kommunistit menee pöllimään meidän kaikki ideat. Sanois Marjaana, mikäs Mäntsälässä on kaikkein tärkeintä? Kaikkein tärkeintä? Arki. Ja mäntsäläläisten arki, kun se sujuu, niin silloin kaikki sujuu. Mikäs arjessa on tärkeintä? Arjessa on tärkeintä se, että kuntapalvelut on kunnossa, ne on laadukkaita, hyvin hoidettu. Ja joo. Kuntalaiset voi käydä töissä. Meillä Mäntsälässä moni käy kunnan ulkopuolella töissä ja kun ne luottaa siihen, että yhteiset palvelut toimii silloin, kun ne on poissa kotoa, niin... Selvä. Joku olette saaneet numerot Mäntsälässä? Ollaan, joo. Eli katsotko sitten vaikka kameraa, sano nimi ja numero ja paikkakunta. Marjaana Manninen, 147 ja Mäntsälä.